Tämähän on todellinen taideteos tää kivi, nimittäin aluksi se on tämmönen täysin normaali kivi, myllyn kivi, mutta sitten siihen taitava japanilainen mestari tekee uurteet, ja ne uurteiden pitää olla just tietynlaiset, että se tuottaa sitten sitä matchapölyä sieltä reunalta. Eli matchahan syötetään tähän niin kuin kiven keskelle, ja se tippuu täältä reunasta tänne näin, ja pikkuhiljaa nämä tencha-lehdet murskautuu täällä kiven sisällä ja muuttuu matchapölyksi ja tulee sitten ulos. On mahdollista myöskin käyttää keraamista, mutta se ottaa kuumuutta enemmän, joten silloin sitä käytetään yleensä vaan vähän C-tason matchan tuottamiseen, ja A- ja B-taso tuotetaan aina näillä kivimyllyillä. Ja kivimyllyjen huoltaminen ja tekeminen on erittäin kallista, mikä sitten lisää sitä matchan arvokkuutta. Ja tosissaan tässähän on tämä koko konstruktio vielä kerran, eli tänne metalliseen syöttöastiaan tämä tencha-lehdet syötetään, niitä joudutaan tasaisin ajoin vähän tökkimään, ettei se jää jumiin. Ja ne menee tonne pohjalle ja sieltä sitten myllyn keskelle, ja kuten äsken selitin,